Tervetuloa kolmannen päivän pariin, ja nähtävästi näyttää siltä, että meidät tullaan lävistämään by Elsan jääpuikot. Joten katsotaan, kuollaanko me nyt. Ice Cave, kato tuolla joku pedari! Se on hiirikuningas. Okei, eli me pudottiin siis tänne näin. Täällä meitä odottaa... Mistä täällä on joku vitunautolintu? En tiedä. Kannataan varmaan niitä sellaisia ennen... Mikä toi jo? Jotain ES-sää. Jumalauta, täällä on poromauri. Onko se ystävällinen vai vihollinen? Mitä? Miksi mä syljen tulta? Tuliks mä sitä äkki joku lohikäärme? Mikä toi oli olevina? Sano se... Njönjönjö! Mikä tää on? Mistä on ansa? Why I am here? I need to get back to my bitch. So I can make more tonttus. Mihin mun pitää mennä? Ai, täällä on... Kuppi kuumaa. Pingviinit! Hahaa! En mä haluu olla saatana pukki, kun en mä muuten saatettu ne boksei. Noniin mees, niin mua ei kiinnosta paskaakaan. Okei, mitä opimme tästä, en mene ikinä ota... ESää vieraalta. Kuulis mä täältä. En mä oo täällä käynyt vielä. Oho, mä en kuollu. Tää on toinen poro. Miu miu! Gotta collect them all! Poro on... Poromon. Pororomon! Saakeli. Nämä on vaarallisia seutuja. Hukki plits. Mitä tää videokuva laikaa kyllä aika huolella nyt. Hukki plits. Kaikki maailman lapset luottavat siihen, että sinä pääset täältä pois. Mikä toi, miksi toi alkaa soimaan? Loppuks mut aika vai mitä hittoa? No joo, mennään nyt vai eteenpäin. Okei, tossa oli piikkejä, en tiedä olisin kohtanut damagea. Oi oi. Mikä tää kello on? Joko mä oon vaan super sneaky tai... Sit mä en valta damagea näistä. Okei, ehkä tuolla ei oo mitään. No nyt mä otin damagea kerrankin. Burn pingu. Mihin se toinen hävisi? Ja miksi se hävisi? Missä ne oli? No okei. Tässä mun hypätä nyt aivan suotana pitkä. Give me all your secrets. Älä please kuole. Oh my goodness! Kelloni. Rolexi! Pukki, sun pitää nyt pysyä housuissas. Nää kontrollit on jotain maailman parasta paskaa. Noin. Ei saa... Pääset sä siihen. Ei se pääse. Mä en pääse enää takas. Ei sitten. Kiitos tästäkin. Joo, mitä? Nyt pasko toi keskellä ilmaa? Meillähän on täällä oikein next gen pukki. Okei. Kato, mä kuolin ensimmäistä kertaa. Miks mä muuten tallentanut? Älä viitti, en mä jaksaa alusta! Pedari hiiri.
Okei, eli se oli checkpointti. Okei, nyt tiedämme tämän. Jahas. Mutta ehkä kuitenkaan oteta mitään riskeisen kanssa. Tallennetaan aina jossain vaiheessa. Toisaalta nämä kentät on aika lyhyitä, et en mä tiedä, onko siinä paljon. No, tipus nyt. Okei, mulla riitä. Refleksit mä otan tuhoamiseen. Ja sen yrittämiseen. Mä tiedän, pystyykö noita edes tuhoamaan. Eipä silloin mitään väliä. No niin, siinä on maali. Woohoo! Lähdään sitten. Huomenna!